Ai, tää on niin vitu tyylikäs Teleport sikka. maksi. Ei pitää vielä paintia. Sekin vielä. Se just. Ruusu minä kaampu tää teleportissa. Mitä? No ei minä kaampu tää toisaan. Mä pitää myös Phoenix mun takana. Ai ai. Voi saatana. No kun kerran kun on vaan yrittänyt ampua kekoon vittu raketin ja mä oon vaan räjähtänyt sen. Tää on 14. Eikö teleportti oo kove? Ei. Meidän Reinalla vielä sinkko. Ai perkeletä. Mä en kuule mitään. Tapoi kolme tänne teleporttiin. Tänne itse. Down with. Ai saada. Ai saa. Mikäs on teleportin tilanne? Oho! Voitko se lumipallo ampua tosta läpi? Voi. Tää jutki on tää etäisyyksillä huomaa. Okei, okay, teleportti ei ollu se. Heti vaan vittu palloa naamaa. Jep, ei ollu todellakaan hyvä tapa. Tää on nolon näköis tää fightti. No kaikki sieltä teleportis vittu niille jutkeille vitu. Voi jutkeille ja vitu perseen. Jos menee sinne niin vaan vittu perseilyy. Perseeseen. Perseesti. Yeah.
asti. Takaa tulee. Takaa perseeltä tulee. Viel yks jutkettaja. Aloin sitä päästä 35. Punaista kuuluu kovat tänne näistä marsseista. Varmaan se osui mua päähän. Vittu mä oon kuollut paljon ja saanut vittu mitään aikaisesta vittu tuolla teleporttipilluilus. Mä osuin sitä päähän. Minä osua paahan. One less. Rimmi, vittu puukottaa sen. Kolme puukko voittoa. Oh yeah. Ei, pitää laittaa uudestaan. Miks mä oon aina huono? Oho joo. Tää on. No, kyllä mä olin. Ok, pelataanko vielä yksi unratedto? Oi, mä sain se oikeesti. Champion 2022 kurssispray.